käy? No niin, tervetuloa tänne Ravintola Posseen. Tässä on keittiömestari Eugenio Carpena Montes. Ja aion kysyä häneltä muutamia kysymyksiä. Eli kerrotko ensin hiukan itsestäsi ja sitten tästä ravintolasta? No minä olen Eugenio Carpena Montes. Se on syntynyt Malkassa. Ja olen Suomessa 27 vuotta. Ja ravintolassa olen perustanut pari vuotta. Ja samoin hyvin toimiva ravintola, semmoinen kotiruokate. Semmoinen luonnollista terveellinen ruokavaihto. Mikä sinun mielestäsi on tämmöisen hyvän ruoan tai ruokailuhetken salaisuus? Ei hetki vai ruoanteko? Sekä että? Joo. Ruoanteko salaisuus on, perusaine pitäisi olla tuoreita, semmoinen hyvä. Ja se ruoka ei pitäisi olla liian pitkään jalostettuna. Eli lähinnä semmoinen kotiruokan tyyppistä, siis kalaista ravintola. Ja jos menee joku Urban-ravintola, se on vähän eri. Se on se salaisuus. Yksinkertaista ei ole hyvä. Mikä sen hyvän ruoan lisäksi tarvitaan siihen hyvän ruokailuhetkeen? Hyvä viini. Ja hyvä seura nimenomaan. Hyvä viini ja hyvä seura. No, nyt on kyse lounasruoasta, nyt emme nauti viiniä, mutta mitäs ruokaa tänään on tarjolla? Meillä on semmoinen herkullista tämä uunibröderi, paistettu riisi, keitetty riisi ja vihannesekoitus, fresattu vihannes. Ja alkuruoka meillä on alkukeito on juustovihanneskeito. Kuulostaa herkulliselta. Tämä riisi on tehty sillä tavalla, ensin keitetään, sen jälkeen paistetaan tuoreita silin kanssa, valkosepuli, kananmuna ja katkarapu. Semmoinen hyvin herkullista. Kiitoksia. Kiitos, kiitos paljon. Nyt ei sitten muuta kuin syömään. Kiitos.